urani käännekohta oli varmasti se, että kun mä olin edellisvuonna varatuomarin arvon saanut nuori juristi ja hain kovasti sit vakituista työtä ja olin tehnyt syyttäjän sijaisuuksia ja sitten lopulta sain samana päivänä ilmoituksen, että pääsisin vakuutusyhtiöön korvauslakimieheksi tai sitten asianajotoimistoon, pieneen asianajotoimistoon avustavaksi lakimieheksi. Niin siinä jouduin sitten valitsemaan sen päivän aikana, että kummanko näistä otan ja päädyin asianajotoimistoon ja sillä tiellä olen. Mutta sitten voi sanoa, että seuraavana vuonna ostin ensimmäisen tietokoneen. Ja mä olin aivan myyty. Ne oli vasta tullut markkinoille tuommoiset PC-koneet. Ja silloin mä ajattelin, että jos nämä olisi ollut aikaisemmin saatavilla, niin musta olisi tullut nörtti.